Morjesta morjesta ja tervetuloa taas uudelle videolle. Tällä kertaa ollaan Pringles-haasteen parissa. Ja ideana on tosiaan vetästä purkillinen Pringlessejä yhdeltä istumalta ja ottaa aika siitä. Laitan nuo Pringlessit tuohon lautaselle valmiiksi. Niin. Vähän helpompi nopeuttaa sitä syömistä. Ja sitten meillä on vettä tossa, mitä hörpitään, niin saadaan mahdollisimman nopeasti vedettyä nää. Pringlesit lautaselle. Sitten kaivetaan täältä sekuntikello. Tää on puhelin tähän näin, sekuntikelloksi. Sekuntikello tosta noin. Noin. Ei kai siinä. Napataan tosta ensimmäinen erä kouraa. Käynnistetään kello. 1, 2, 3. Thank you.
Mitä helvettiä? Oho. Joo. Tuota. Tämä oli vaikeampaa, mitä tämä näytti. Muutama muru siihen nyt jäi, mutta joukkoi siinä. Aika oli tämmönen, kun ei sitä nyt varmaan näy. Mutta 3:43. Ja mä painoin ensin yhden kerran väärää nappia tossa, eli noin jopa sekunti pois tosta, eli 3:42.06. Olis varmaan toi niinku oikee aika. Oho. En mä ymmärrä mitenkä ne on vetänyt tätä minuuttia suurin piirtein. Yllättävän kova. Tää on ihan hauska. Kannattaako? Jos joku haluaa kokeilla, niin kokeilee. Mä tosiaan Jesse Pynnösen videolta näin tän ja kattelin, et ei saatana. Tuotahan vois kokeilla itekin, mut se oli yllättävänkin haastava homma. Mä ajattelin, että kyllä mä nyt johonkin alle 2 minuuttiin noin vetäsen, mutta ei sinne päinkään. Huhhuh. No. Tulipahan kokeiltua. Nappaa videolle peukku ja ota kanavatilaukseen, jos tykkäsit. Me nähdään ensi kerralla. Moro!